No ihan pihalla. No sä oot vaan liian fiksu niille. Hei, mene taakse. Etupenkki on tarkoitettu Jennalle. Nyt sä kuuntelet mua tarkkaan. Me tehdään nyt niin, että sä lasket ton jousen alas ja päästät mut menee. Muuten mun pari tulee etsiä mua ja tää paikka on pian poliiseja täynnä. Ota se ase! Jos sä kosket siihen, niin sä oot oikeesti pulossa. Ota se! Ota nää raudat ja pistä kiinni! Noora, usko mua, sä et oikeesti halua tehdä tätä. Sä et tiedä vittuakaan sitä, mitä mä haluun! Ota nää raudat ja laita se kiinni! Отец купит нам новую одежду. Я не расшиваюсь и рукава не целы. Слушайте меня! От отца я тай! Onko sulla imuria? Joo! On mulla tällainen imurin. Tällainen imurin? Ruveta siitä. Oletko miettinyt sitä, että kertoisit sun vanhemmille? Joo. Mä nyt vaan millään jaksais. No ei sun tarvikka. Me tehdään se, jos sä vaan annat sen luvan. Entä Risto? Joko sä soitit sille? En oo vielä soittanut. Mitä mä nyt teen, ah? Huomenta. Millainen olo? Tekisi mieli nousta, mutta ei vaan jaksa. Kaikki pitää mua ihan hulluna. Eikä pidä. Pitään. Kaikki paitsi Jaakko. Oispa mullakin sellainen pikkuveli. Katot sä tänne päin? Joo. Se mitä mulle niissä kohtauksissa tapahtuu, en se on mä.